Mun vieressä on ahkeria tyyppejä. Tässä on aika iso koti. Tää on heidän kämppä. Ja kun mä katson tonne sisälle, niin siellä menee valtava määrä pieniä eläimiä. Muistatko, mikä eläin tää on? Se on tosi ahkera ja niitä on paljon. Ja täällä ne kulkee ja ne kantaa tämmösiä tikkuja ja neulasia ja ruokaa. Ja niiden kuningatar asuu tuolla sisällä tässä niiden talossa. Tän talon nimi on Keko. Mikä tää on?